tai mun pitäisi sitä mennä nyt, että justiin sanoin. Vaan se heti kyselemättä reagoi paremmin. Sen takia mun kannattaa kiittää heti, kun se käytetään. Koska se tulee sitten jossain vaiheessa maksaa takaisin siinä vaiheessa, kun sä haluat niinku lisää takajalkoja ja aloitat mennä pilappia tai jotain, niin kun sun hevonen on alusta asti oppinut siihen, ettei sitä raipaa ei protestoida, vaan siihen reagoidaan oikein, niin se sun työ helpottuu kummasti. Vaikeampi on semmoiset hevoset, jotka tekee just päinvastoin, mitä niitä pyydetään. Kun käyttää jalkaa, niin ensin hidastaa. Tai kun käyttää raipaa, niin ensin puhittaa. Okei. Okay. Tämä tuosta laukukaan voi tuosta